katsopaanpas nyt nämä ihmiset täällä ajelee autoa. Kytölä kivimää risteyska ei kelpaa kellekään. Nää täällä menee. Mä muuten tein jotain, mä en muista mitä. Mun piti tarkistaa päästudiosta joku juttu, mutta mä en muista enää mikä se oli. Muistatko sä? Et muista. Minkä takia mulla on tällainen dementia, voisit sä kertoa? Se on vanha. Onks mä vanha jo? Mistähän se löytyi se nuoruuden lähde? Mentäskö me heti porskimaan sinne? Meistä tulisi heti sellaisia kaksikymppisiä pirteitä pirtsakoita. Tuossa oli äsken tuossa Vääksyntiellä, niin siinä oli helvetinmoinen menoliikenne, mutta mennään kohta katsomaan tänne tota... Mennään tsiikaamaan kohta tonne... Onko se nyt Nelostie vai mikä? No kyllähän siinä autoja kovasti kulkee, niin kuin näette. Näette, että tota perjantain menoliikennettä ja siinä on asuntovaunuun ja kaikkea. Kuinkahan monta 1000 litraa tästä niin kuin valuu viinaa vastaan koko aika ohi? Mietin vaan, että jos ne kaikki saisi jotenkin imastua tuosta ohimenevistä autoista tänne, niin saisiko sitä olla vuoden niin kuin iloisesti humalassa vai miten tää homma menisi? Tällaista... No eihän tää vielä. Täällähän on vaikka kuinka paljon ylimääräistä rakosta väliköissä, että eihän tää mitään hätää oo kellään missään kohtaa. Kohta lähdetään juomaan kiljua, tehtaalle, ruusenleivi. Mikä vittu toi oli, mitä tossa luki? Käydään katsomassa, että mitä tänne kuuluu. Kukkuluuruu. Ja näin. Vois varmaan pikkasen hellentää tuota kaasujalkaa, kun 60 lukee siinä ja näin. Tänään on perjantai, ei varmaan 13. päivä kuitenkaan. Käännytään tosta kohta tonne ja kohta me nähdään minkälainen tuossa Helsinki-Jyväskylätiellä Lahden pohjoispuolella trafiikki on. Sehän saattaa olla melkoinen toi trafiikki tossa, kun katellaan. Minkälaista täällä tapahtuu? Ei täällä tapahdu niinku mitään. Siirrymme tänne niin sanotulle nykyaikaiselle moottoritielle ja kyllähän täällä aikamoinen trafiikki on. Kello on 17.11. Eli siis 2:30. Ja tuota... Kyllähän me nähdään tässä, että jonkunlaista liikennettä tuolla on. Minkälainen menoliikenne tuonne Kouvolan suuntaan on, mutta ainakin tuolta Helsingin suunnasta Jyväskylään on melkoista trafiikkia. Tosin ei tää nyt niin kauhea trafiikki oo. Sellaista pientä. Ja jos minä saisin päättää nää saatana liikennejärjestelyt, niin mä raivaisin ton pusikon vittuun tosta keskeltä. Koska mitäs jos sieltä oikeesti tuolta tulee auto vastaan ja se hyökkää jostain syystä tosta yli, niin sä et näe mitään. Sieltä se tulee pusikon turvin suoraan niskaan. Että ei noi vitun liikennesuunnittelijat taas niinku oikeesti tajuu noita asioita. Ne saatana vaatii kaiken maailman turvatyynipaskaa sun muuta, niin sitten pusikko kasvaa tossa keskellä tietä. Tästä ei muuten ole edes loppuvälissä hirveästi aikaa, kun tota, tässä juurikin joillain näillä rampeilla kävi semmonen juttu, että henkilöauto ajoi tuolta ylhäältä kaiteen läpi ja se tipahti alas ja se muuten tipahti suoraan sitten rekka-auton kabiiniin, että ihan sama juttu voi tapahtua tuossa keskirampilla. Ja jos ei sitä sitten näe tuota tietä pidemmälle matkalle, niin siitähän ei pysty sitten edes väistämään eikä jarruttamaan. Siinä vaan ihmetellään, kun auto tuli tuulilasista sisään.
siinä saattaa käydä huonosti, kun semmonen 1000 kiloa painava henkilöauto jysähtää 80 tosta saatanan tuulilasista sisään, niin mitäpä luulette, mitä siinä tapahtuu, mutta meidän liikennesuunnittelijat on sitä mieltä, että tollanen pusikko on kaunis ja näin, mutta ei ne nyt oikein ajattele tota hommaa ihan loppuun asti. Minä ainakin heivaisin vittuu tollasen pusikon tosta keskeltä ja näin. Mut täällä ei nyt näytä kauheita trafiikkia olevan, että ei täällä ihmisillä mikään kiire mihinkään näköjään oo, että helsinkiläiset tykkää pysyä siellä Helsingissä ja kouvolalaiset ei Kouvolaa eikä Nastolaa halua kukaan mennä, että ne vaan niinku tässä nyt ihmettelee, ja 15 kilometriä tällaista laadukasta leveäkaista tietä voidaan ajella iloisesti ja mukavasti ja näin. Oikein hyvää viikonloppua teille kaikille. Muistakaa, kuulkaa kaikki kultimussukat siellä juoda sitä viinaa. Juokaa sitä viinaa siihen tyyliin, että luomi lopettaa liikkumisensa. Nimittäin säästätte niitä silmäluomia tuleville vuosille. Niitä pitää välillä vähän lepuuttaa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hei hei!